Moi, Angry Finish Guy tässä ja nyt aika näyttää, miten oikeesti sitä peliä pelataan. Ja niin alkaa. Se vittu ne tulee jo. Tuleeko? Ei ne vaan tulittelee. Ei, ne nyt toi huora tulee. Mä kriikin paska kaikki. Oi, oi, jes, jes, tota! Pani pois täältä! Ei, ei, mä haluan kuolla. Sinä siinä noin, hyvin tehty. Anna mun parantaa. Lata. Noin, tyhjennetään kaikki. Kaikki lippaat. Ah, maistuuko? Ei kannata tulla nyt. Nyt voi tulla. Ai paska, homo. Okei, pitää laittaa paikkaa. Ah, hyi, taas sinä. Oho, katsoin taas, että toi on hieno pieni detail tossa, kun toi... Tolleen. Ai pylly. Mene. Oi, pahkasika näyttää taidonsa ja tappaa kaikki. Nyt vaan spreji pohjaa. Älä koske mun ystävääni! Senkin typerä pahkasika. Auttakaa mua, tää homo tulee! Kun mä en voi tehdä mitään yksi. Mun olisi pitänyt peruuttaa. Ei se tuli noin nopee. Tää on tää kelloaika, kun ei osaa enää puhua! Maistuuko? Nyt paska työtä tulee! Oliks toi kipparikallen teema? Tais olla. Oi, sori! Oli hirveä vahinko! No ei ollu. Älä kiusaa mun ystäviä! Oh, sinne niin! Sinua ei täällä kaivata! Tyttö! Ei, mun 6 pelaaja! Oi, et pärjää Bastionille! Toinen Bastion pärjää! Mä olin just! Aanilki jos nipuni totta kai. Ai paska. Okei, se pitää muistaa. Ei, mitä nyt helvetti ne ottaa sen? Ei. Mitä tää nyt oli? Ei. Ei taida toimia. Yes, minua ei voiteta 10 tyypin killstreakki. Vittu mikä pahkasika. Mitä sinä Lucio yrität? Ei tänne saa tulla. Oi, sori. Mä olin parempi. Paranna, please. Hei. Jos mun nyt killstreakkiä vie kukaan. Kukaan minä sanoin! Kukaan ei vie sitä! Kukaan vittu ei vie! Pois täältä, saatana! Ehkä toi oli vähän overkill, mutta ohi! 15 tyypin killstreakki! Mulla ei oo koskaan ollut näin hyvää aloa! Siellä on tässä helvetti Basti, joka yrittää olla parempi kuin minä! Mut sinä Hattori Hanso et minua voita. Te ette tuu läpi! En salli! Ai. Parana. Jees, hyvä play of the game on, mistä tuli epujen. Se ei kuulu kenellekään muulle. Mitä sä soottu, Valtieri? Me pois, me kotis. Overtime, valu. Jees, se alku meni niin päin vittua, mut sitten me vaan pidettiin, no niin. Play of the game tulee.